Moi, minä olen Amila. Tämä on minun videoblogi. Minä olen vaan suomea. Tämä on videoblogi 3. Joo, no niin. Tukan kuunnella musiikkia. Minä haluaisin puhua suomea. Tai suomalaista laulua. Joo. Minun viisi suosittua suomalaista laulua on ensimmäinen Antti Tuisku Keinutan. Anteeksi. Joo. Minä tanssin. toinen Kasmir Ihola. Sä Ihola, Ihola. Joo. Kolmas Robin Bumka. Bumka, bum bumka. Joo, Robin. Minä rakastan Robin. Joke. It's joke, yeah. Okei. Okay. Neljäs Elinora Minä elän. Koska nyt minä katson X Factor Suomi. Minun suosittua finalisti on Victorio Angelov ja Fanny Fat. Joo. Ensimmäiseksi Minä elän, joo. Hyvä. Ja fides Robin sua varten. Okei, pidän suomalaisesta laulua, koska merkitys on kaunis ja laulut tekevät minusta haluavan tanssia. Joo, tämä on videon loppu. Kiitos paljon, moi moi!